Muistatko silloin lapsena, kun sä kuivarunkkasit ekaa kertaa tyynyä? Ja sit sä olit silleen, että mitä helvettiä, että onko tää se, mistä kaikki puhuu? Joo. Mä pelkään, että mä en ikin tunne sitä, mitä kaikki muut tuntee. Mitä se on? Haluaa olla niin lähellä jotain ihmistä, että ei edes riitä, että ihot koskettaa. Et... Do you wanna mango with me? Sä kiinnostat mua enemmän kuin mikään muu täällä. Ainakin mä oon rehellinen itselleni. Ja ihan sama, miten se vaikuttaa muihin. Ainakaan mä en käytä sua hyväkseni johonkin vittu ekaan kapinaan elämässäni. Vaikka on muuttunut ajat ja on muuttunut tavat, niin mä asetan mun rajat. Vaikka on puuttunut sanat ja on puuttunut lavat, mulla on kasassa mun palat. Jos sanot älä mee, älä tee, niin mähän mee ja mä teen. Jos painat mua alas, niin mä nousen aina uudelleen. Tässä kuuluisi taputtaa.